Huomenta kaikille. Tänään me aloittaa päivä sillä, että mennään tonne Espooseen lippulaivaa Espoon kehähaille treenaa. Katsotaan, siellä on seinäpainieri tänään. Me tehdään vähän tekuu sit 5 x 5 minuuttia seinäpainia. Samaiku. Ollaan näkö ajoissa tuolla Espoossa, niin pitää käydä ostaa oshi. Täällä me ollaan Espoo. Vaikka Helsinki on paras, mut silti tänään ollaan Espoossa. On kyllä chilli, että on niinku kauppakeskuksessa. Harmi, että Omar Hussein ei oo duunissa tänään. Mun lemppari palestiinalainen. Eli Espoossa kuulemma pelataan heti foodista. Ja voi sanoa, että tässä kun me ollaan pelattu sanotaan viimeiset 2 kuukautta aika paljon foodista, kaikki on kehittynyt ihan siika. Me ollaan ihan sairaan. Katsotaan minä ja Omar, ostaaks me pelaa foodista, ei. Oman tyyppis foodista. On kyllä kiva nähdä tätä Arleksia täällä. Lempi lohjalainen äijä. On kyllä hieno sali kauppakeskuksessa. Vitsi hienot tilat kyllä täällä Espoossa. Mutta tässä on kyllä yksi ongelma. Vitsin kaukaa idästä päin. Mut joo, hyvät treenit. Täällä oli Abba, Teo, Omar. Aika paljon jengiä, sai hyviä seinäpainieriä. Sitten Elkala Miko oli täällä. Joo, siinä eka treeni done. Nyt pitää käydä hoitaa pari palaveria. Ja sitten mennään illalla nyrkkeilemään Crestille. Ja nyt vähän ruokaa, koska mä en ole syönyt mitään aamusta. Ne aamutreenit oli kybältä. Ja se lippulaiva on aika kaukana, niin sinne kestää ajaa hetken, niin mä en syönyt aamulla. Koska oli liian aikaisin. Niin nyt semmonen late breakfast kello 3. Mulla oli pari palaveria, mitä mun piti tehdä. Ja joo, nyt safkataan. Nyt mennään Crestille nyrkkeilytreeneihin, kohta ne alkaa. Pitää olla ajoissa. Petteri Jäskönen vetää ne treenit. Se oli itse asiassa mun entinen nyrkkeilyvalmentaja, kun mä treenasin tuolla Primus Fight Teamissäkin. Täällä just käytiin nyrkkeilytreenissä. Jeskani ei ollut täällä. Ismail veti nää. Täällä on nää äijät. Täällä on nää junnut. No ihan sad, kun toi Testo Timo loukkaantui. Mä sanoin niin, että minä vastaan Roger, mutta joo. En mä oikeesti ottele sitä vastaan. En mä oikeesti. Joo, hyvät treenit oli. Jäskän ei kyllä ollut harmi, mutta Ismail kirjallisesti piti ihan sama treeni. Copy-paste basically. Joo, tämmöistä tänään. Kohta mennään syömään. Ja sitten tietysti tossa on Jimi. Oren piti tulla tänään treenaamaan, mutta se on niin laiska, että se ei tullut. Mä lähetin sille äänitteen, että oli niin unes, että se ei kuunnellut sitä. Kiusaa tänne Jimiin, kun se vetää näitä treenejä. Se vetää näille äijille. Tää ei kyllä pitää näistä huolta aika hyvin. Hyvä valmentaja, kun pakko myöntää. Kattokaa. Antti, Simään. Helsingissä. Takas koton ja nyt dinneri. Tänään kyllä ei ole syöty niin paljon. Mä näytän teille mitä mä syön dinneriksi. Huomenta kaikille. Eli tänään on tiistai. Kello on 9. Mä oon just menossa Crestille taas. Mä olin eilen Crestille ja nyt taas Crestille. Mä menen Crestille lyömään pistareita Jivinkaa. Jimi Juvonen. Ja joo, tästä se päivä alkaa. Nopea ennen kuin mennään Crestille. Tultiin tänne Itiksen Shelliin. Tän on ST1 nykyään. Hakee kahvia. Mulla on protskupatukka, niin siinä on aamupala.
nyt lähdetään ennen kuin mä oon myöhässä. Mä oon aina kyllä tuossa Imin treeneistä myöhässä, pakko myöntää. Mä en tiedä mitä se on mahdollista. Teo, mitä äijä? Eli Jimi on tosi terveellinen äijä siis, et seuraa aina mitä se syö. Mitä se syö? Unakäsy. Tuore puuro. Oliko hyvä? Ihan vitu hyvä. Oliko oikeesti hyvä? Mä en oo itse asiassa maistanut. Hauskaa. Hauskaa, että mä en oo maistanut, mut joo. No se ei kyllä hullu protskupatuko. Ole vitsi hyvä. Sinänsä yllätys. Niin jo. Kiva tulla aikaisin kyllä. Et se on yllättynyt, on rehellinen. Mä oon aika yllättynyt. Mä just sanoin Otolle, että mä varannut yleensä myöhässä, että se tulee tuossa 10 jälkeen tähän, mutta... Mä oon ikin myöhässä. With the man, Jimi, Juvonen. Käykää ihmeessä, jos te haluatte yksityistunteja. Vihdoin Natuan paidat tuli. Iso kiitos Natualle. Joo, paidat tulee kaikille. Tilatkaa ihmeessä. Alhaalla on linkki ja sitten jos Nouto kiinnostaa, niin Nouto Helsingistä. Paidat tuli. Iso kiitos Natualle. Tässä on ne T-paidat. OMC on tämmöisen 3D-logo. Täällä voi treenaa. Sitten tässä lukee Team Shaban. Joo, näitä on rajoitettu määrä. Huomenta, eli tänään onkin jo keskiviikko. Tuli nopea kauppaa. Okei, protskupatuka, kahvia. Sitten me treenaan Crestille Omarinkaan tänään aamulla. Joo, just kävin heittämään noita paitoja jengille. Kiitti tilauksista. Jos olet vielä tilan omassa, niin käy ihmeessä hakee. Kohta tulee toivottavasti näitä huppareitkin. Ja käydään hakemaan kahvia. Ja aloitetaan aamu. Mennään treenaamaan vähän. Meillä on tänään podcast tulos. Miehen puolikkaat Podimolla. Me kuvataan itse itse asiassa tube-videoon. Toivottavasti huomenna oisko? Joo, huomen torstain. Joo, mennään tänään podcastiin. Niillä on hyvä podcast, niillä on hyvä YouTube-kanavakin, niin tosi kiva olla kyllä niiden podcastissa. Musta tuntuu, mä oon ensimmäinen vapaa-ottelija itse asiassa, kamppailija ylipäätänsä niiden podcastissa. Niin joo, mä vien teidät niinku sinne katsoa mitä kulissien takana on. Nyt ei enää painimista, pelkki tyrmäyksiä tästä lähtien. Nopeet ja uosia ja kulma. Different. Eli aamutreeni done. Mä hoidin pari asiaa. Ja nyt mennään sinne podcastiin. Alkaa puolen tunnin päästä. Meidän piti alkaa 3 se podcasti. Sitten mä siirsin sitä aikaa 3:30. Sitten mä olisin ollut vielä myöhässä, mutta se podcasti oli oikeastaan vasta 4. Niilläkin oli pieni virhe, thank god. Mä tuun vaan pois, mä en ole edustaa. Mitä ihmet? Täällä me ollaan Podimol. Tosi jännä paikka kyllä. This is the man. Mr. Muumi. What up? Novelle. Mitä onko tää blogi? Yhteistyöt, joo. Uuden video pari. Mitä kaikkea sä oot huomannut? Mä oon kuvannut vähän kaikkea, paitsi automyymistä. Oikeesti. Katsotaan mitä täällä on. Tää on kyllä cool place. Kattokaa, Eikö siellä jotain mistä tykkäsit enää? Tää aika menee himaa tänään. Mene setappi. Omran in the building. Oot lähtee. What's up? Kohta lähtee 1-1. Tää on valmistautu. Noin. Podimon podcast done. Miehen puolikkaitten kaa. Tää oli kyllä smoothie. Joo. Nyt treenaa.
ja kotia päin. Iso kiitos. Kiitos. The main man. Huomenna nähdään. Mahtavaa äijä. 1-1 huomenna. Oh shit. Chiikaillaan. Ei mitään, hei. Kiva, että olet vieraan. Nähdään. Turvallista matkaa. Go. This looks good. Thank you. Get that one. Tää näyttää hyvältä. Pakko syödä ennen treenejä. Testaa tää mesta kyllä. Bär. Eli mä kävin tossa Bar. Tää ei oo muuten maksettu mainostaa mikään. Mä ihan maksoin tästä. 9,50 makso. Kuulemma tehdään noista... Mistä nää tehdään vitsi? Marjoista. Moi. Kattokaa toi. Tää näyttää vitsin hyvältä. Varmaan vähän kallis. Mut katso jos on se arvon. Bismillahirrahmanirrahim. Tää on kyllä vitsi hyvää. Tosi hyvää. Mä maksasin tästä varmaan niinku 5-6 euroa. Ja mä nyt melkein kybää maksais tästä, mut oli pakko ostaa, kun vitsin jälkeen näytti hyvältä. Sairas. Mut ei oo kybän arvoinen kyllä. Käytiin vetää treeni Crestillä. Tunnin semmoista kardiotreeniä ja nyt vihdoin himas käydään syömässä vähän dinneriä. Sitten vähän jälkkäriä varmaan jätskiä. Katsotaan mitä makua meillä on himas. Eilen illalla mä olin näitten äijien kanssa. Oltiin puhumassa. Tänään me ei puhuta. Ei. Äijä alkaa riisua jo nyt silleen. Tänään me tultiin hakattavaksi salille. Tänään potkitaan kaikki alle, tänään on nyrkkeilyä, joten tsekkaa loppuun asti. Tää tulee sairas. Sairas. Miehen puolikkaat YouTube-kanava. Soon. Ei paha. Okei. On paljon pahempaa siis. Tänään meidän... Hyvää yötä kaikille. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jakakaa, tykätkää ja tilatkaa.